Jos se auton on kestänyt, niin... Mä edelleenkin suhtaudun realistisesti näihin meidän mahdollisuuksiin selvitä tästä. Kapeikko paikka. Jostain sen veden täytyy virrata. Mutta mene vaan edellä, juu. Eikö? No ei. Ja syystäkään ei tuu. Kuuluisat viimeiset sanat. Jaha, onko siinä vähän syvempää? Vähän niin sanotusti työvälineet uppoaa suohon. No se on hyvä, saadaan se pyllähdyskin tallennettua tähän. Itse tässä on kyllä ensinnäkin, kun toinen käsi siis vapaana niin sanotusti. Siitäkin selvittiin. Jos me kauhean pitkästi jatketaan tätä rataa, niin meillähän tulee mantere eteen. Tuolla on joku meinaa masto. En ole kyllä kiinnittänyt huomiota missä mahtaisi olla, mutta ei tässä nyt ainakaan sitä näkötornia vielä näy missään. Ei näy, kyllä se menee tuonne kauemmin. Kumma kun ei jengitä nyt tuo autolla on ajelee. Niin. Mikähän siinä? Aha. Ketkupolkan. Ja ihan näillä sohjoilla mennä. Eikä näy avantoa mitään. Niin se näy, kenellä onkin huono, kun sitä ei näe. Kohta tarvii jarrua ruveta polkeen. Ei tarvitse, katso nyt. Tää on nyt erotat ne karrattanut soraa. Niin, sitä lähinnä. Tosimies tietysti luistelee sorallakin, että Hiekkaa jos jaksaa. voipi töppiä. No sekin kyllä. Joo. Järvi loppu kesken. Täällä ryhmässä oli vähän epäileväinen siitä, että mahtaisi tuosta päästä. Mistä? Kenen päästä? Missäs me nyt ollaan? No en tiedä, tossa olisi mönkkäri. Eiköhän mennä sillä takaisin. Tässä jalkojen päällä sitten. Potkurihan on tossa, niin kyllä se on rantaan päässä. Aivan. Ainakin potkuri. Tuolta me tultiin ja sinne me mentiin. Joo. Joo.
hevosen leikkiä tämä sanoisin. Joo, hyvä mennä täältä lähes puhki olevista paikoista. Kato miten vesi virtaa tonne tuota järveen. Mitä että? Katso miten paljon tuota virtaa vesi tonne järveen. No kannattaako noin pienelle alalle nyt enää kahden tulla katsomaan? No joo. Niinpä muuten joo. Aina kato, kesällä tulee istuttua laituri, mutta että... Sinnehän se menee takaisin mistä se on tullutkin. Niin no, eikö se aika vauhdilla muuten? Kyllä. Miten sitä kertyy näin paljon? Varmaan joka paikassa tämmösiä samanlaisia. Ja kato, jää nousee. Sehän kelluu. Niin, Niin. oon huomannut. Ootko? Esimerkiksi vesilasissakin jää nousee, jos sitä laittaa siihen, niin